asenne taas tänään tähän mun sähköläskiin, niin valot, paitsi ajovalo, niin myöskin takavalo, koska laki sellaista edellyttää nykyään, kun ollaan hämärähommissa pyörän kanssa. Ja koska kyseessä on sähköpyörä, niin laitetaan sellainen valaisin, joka saa virtansa tuolta pyörän ajoakulta, niin ei tarvitse sitten erikseen valaisimia latailla. Eikö se ole kätevää? Ja tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Valostorin kanssa. Niin, morjesta morjesta. Laitetaan tuohon pyörään tämmöinen Lightvitosen EP2-tonninen 2000 lumenin lamppu maksimiteholtaan. Tästä löytyy myöskin 1000 lumenin versio, joka itse asiassa on mulla kaverin sähköläskissä. Niin, vaikka saadaan asennushommat tehtyä, niin lähdetään ajaan yhdessä ja vertaillaan samalla näitä kahta eri valaisinta. Täällä myyntipakkauksessa on siis käyttöohjeet, itse valaisin siihen ohjaustanko kiinnike ja sitten erilaisia sovitin renkaita eri paksuisille ohjaustangoille. Ja löytyy vielä kuusiokoloavaimekin, jolla voi asentaa. Valaisin on pieni ja kompakti, mutta ihan jämärä alumiinirunkoinen siis kuitenkin. Ja tämän kannakkeenkin kanssa vaan alle 100 grammaa painaa. Tämän lisäksi me tarvitaan sitten se johtosarja, mikä on kyseiseen pyörään sopiva. Eli valaisinta saa kaikkiin yleisempiin moottorimalleihin, mutta sun pitää tietää tilatessasi, mihinkä niistä tämä sun valaisin tulee, jotta siihen tulee sitten mukana oikeanlainen kaapeli. Tässä tapauksessa siis Shimano EP8 sopiva. Sitten kun ruvetaan sitä asennusta suunnittelemaan, niin lamppu kun tulee tänne ohjaustankoon, niin olisi tietysti suotavaa, että se johdotus saataisiin menee täällä sisäisenä vetona rungon sisällä tuonne sitten moottorikopan sisälle. Siinä on päällä tuo muovikansi, missä on sitten se niin sanottu valoportti, mistä se virta otetaan. Mikähän ei tietysti estä tekemästä sitä niin kuin päällipuolisena vetonakaan, mutta kyllä me nyt sisäpuolisesta lähdetään, on se niin paljon siistimpi. Eli otetaan nyt akku ensi hätään pois. Niin päästään sinne sisuksiin ja tietysti jo ihan turvallisuudenkin vuoksi. Tämä on niin kuin varmaan ajateltu oikealle puolen tankoon, mutta kun mulla on tuo näyttö siellä, niin pistetään tämä vasemmalta puolen tällä nurja päin, niin saadaan valo keskelle ohjaustankoa sitten. Tätähän voi tätä kulmaa nyt vähän sen mukaankin katsoa, että miten esimerkiksi jotain kaapeleita tai muuta menee tässä edessä. Mutta ei tässä nyt sen suhteen ongelmaa, kun tähän nyt kuitenkin tulee se valaisin tuohon päähän vielä. Tämän valon lopullisen suuntauksen joutuu nyt sitten tietysti vielä ihan ajossa kattoon oikeaksi. Ihan siron näköinen ja jämäkän oloinen. Mulla on siis ajatus, että tämä jää tähän niin kuin pysyvästi. Tästä löytyy myös päiväajovalotoiminto, eli niin kuin kelillä millä hyvänsä pidettävä valoteho. Ja sitten kolme varsinaisena valaisimena käytettävää tehoa 200 ja 2000 lumenin väliltä. Plus vilkkuvalo, jos joku semmoista kaipaa. Sitten kun ruvetaan tätä johdotusta suunnittelemaan, niin tähän asti tulee siis lampun oma johto, joka liitetään sitten tähän pyöräkohtaiseen jatkoon. Ja tuosta meidän nyt olisi tarkoitus sukeltaa rungon sisään, mistä nämä kaikki muukin menee. Helpompi mennä ylhäältä alaspäin, kun yrittää täältä sitten tällä paksulla liittimellä päästä ylöspäin, niin tehdään se niin päin. Eli johtoliitos tuohon ja sitten aukaistaan toi, niin päästään sitä kautta. Näin, me päästään tänne akkukotelon puolelle. Tuo jatko meidän täytyykin jättää tässä sisäänmenon tälle puolelle, mutta se on itse asiassa ihan osavakin pituus tälle. Tanko mahtuu kääntyä, sehän voi tarvitessa vetää sitten vaikka tuohon nippuun yhteen vielä, jos haluaa. Mutta ei se nyt huono noinkana. Eli tänne akkukotelon sisäpintaan se sitten pitäisi saada. Jos noin alkuperäiset on tehtävällä laitettu teipillä, niin kai mekin voidaan sitten semmoiseen turvautua, vaikka ei tämän silmiä hivelevä ratkaisu, mutta eipä sitä siellä ne moni näkään. Jos se toimii, niin mikä siinä? Otetaan tässä vaiheessa tämä moottorin kopan suojus pois, niin päästään käsiksi siihen valoporttiin. Tässä tapauksessahan täällä voi tulla vähän harrasta, koska mulla lähtee täältä nyt jo tuon paikantimen johdot samasta paikasta. Mistä tulikin mieleeni muuten, että sinne valoporttiin ei välttämättä tule virtaa, kun tämä pyörä on uusi. Eli mäkin jouduin aikana, kun mä sen paikantimen asensin, niin käymään Shimano-liikkeessä pistään, että sinne valoporttiin tulee virta.
Se voi olla myös niin, että se on vaan tuosta pyörän omasta valikosta laitettavissa, mutta mulla se valovalinta ei ollut ollenkaan niin kuin aktiivinen tässä pyörässä uutena. Eli tuossa on ne valoportin nasat, mihinkä tämä johdon pää pitäisi päätyä. Eli se pitää tuolta akkukotelon puolelta saada tänne moottoritilan puolelle vielä tulee. Pujotan täältä rautalangan vastaan, millä mä sitten vedän sen tänne, kun täällä on tosiaan ton paikantimen vuoksi vähän ahdasta. Vielä ahtaampaa kuin muut. Ja tässä vaiheessa meidän on varmaan hyvä laittaa tämä meidän takavalo samaan valmiuteen, eli tuoda ne piuhat tonne liittimen läheisyyteen, koska ne menee niihin samoihin liittimiin, niin ei tarvitse sitten moneen kertaan aukoa. Tämä on yksinkertaisuudessaan 30 lumenin punainen LED-lamppu plus asennusjohto, EP30 nimeltä. Asennetaan siis tämmöisellä kuumilenksulla tähän satulatolppaan, ja näitä tulee useamman mittaisia tuossa paketissa, niin sopii sitten erinäköisiin setappeihin. Ja puitetaan tämä tuonne rungon sisään tuosta samasta reiästä, mistä menee noin jarruletkut ja vaihdevaijerit sun muut. Ja sitten vaan liitetään näiden kummankin johdon punainen johdin tähän plussalla merkittyyn oikeanpuoleiseen ja musta johdin miinuksella merkitty vasemmanpuoleiseen nastaan. Jännittävä hetki, pistetään pyörään virta. Tchum. Eli täältä käyttökytkintä, kun pitää pohjassa, niin se rullaa noita eri valotehoja lävitse. Tää on sitten se päiväajovalo. Sitten me lähdetään odottaa niillä hämärtämistä ja koeajoa. Tuossa pyörässä on muuten saman valmistajan NP800 800 lumenin ladattava lampu. Valostorista siis sekin, joka on sitten tämän saksalaisen STVZO-standardin mukainen, eli siinä on leikattu valokeila. Jossain työmatkapyörässä ja semmoisessa, missä on muun liikenteen säässä, niin hyvä idea. No niin, moro. Moro, moro. Onko se näissä päiväajovalo vai? Tämä taitaa olla se. Joo, eli tässähän on siis ilmeisesti jonkinnäköinen valoautomatiikka, että kun pyörään pistää virrat, niin siihen syttyy, jos on kirkas ilma, niin se päiväajovalo. Ja jos on pimeä, niin siihen syttyy jonkin tasoinen ajovalo ja ilmeisesti tunnisteleekin sitä pimeyttä. Mutta yritetään nyt tässä testivaiheessa ainakin niin mennä vähän niin kuin käsisäädellä, että tiedetään mikä valoteho on kyseessä. Eli tässä on tämä 2-tonninen, tuossa pyörässä on tonninen. Nämä on varmaan ihan samoihin kuoriinkin tehty. Ainoa niin kuin päälle päin näkyvä ero on toi, että tuossa 2-tonnisessa on kaksi niitä suurteholedejä ja tonnisessa yksi kappale. Jolloin myöskin ne valotehot on sillä lailla, että tuossa on niin kuin 100, 400 ja 1000 lumenia, niin tässä on sitten 200, 800 ja 2000 lumenia. Eli ne on niin kuin tuplaten suoraan ne valotehot. Ja tämä mun takavalo oli se 30 lumenia. Ja tämä päiväajovalo, mikä näissä nyt on päällä, niin on 20 molemmissa. Nähän on muuten pyörinä samanlaiset, eli EP8-moottori siinäkin. Ei ollut asennuksen suhteen mitään probleemaa. Ei, minkään näköisesti. Oliko valoportti aktiivinen valmiiksi? Joo. Kun joissain joutuu sen erikseen aktivoimaan, mutta silloin se on tosi simppeli kyllä. Kai me lähdetään kokeilemaan. Näin teemme. Tuo näissä tasainen valokeila on, sitä ei voi sanoa. Kun monesti niissä halva tuontilampuissa on tavallaan, jos... Ei ole Kiinan pulukkia. Niin, jos siinä lukee 1000 lumenia paketin kylissä, niin se on semmoinen kirkas piste tuossa keskellä keilaa, mutta kyllä tämä on niin kuin tasainen. Kyllä. Laadukkaan ja mukavan näköinen katsella se. Jotenkin jos on se kirkas piste tuossa, niin se vangitsee vaan katseen. Eikä se oikeasti valase mitään. No sehän siinä on. Se on vaan saatu paperilla näyttää hyvältä. No juu. Nämähän on ihan labrassa mitattu ja näe, että nämä myöskin on sitten sitä mitä lupaa. Aha, tänne on tuotu sepeillä. Ja siinä sitten EP-tonnisen 1000 lumenia, joka itse asiassa näkyy olevan labratesteissä vähän toista 1000. Se oli joku 1150 tai jotain semmoista, kun tällä oli
1950 muistaakseni kuitenkin vähän alta sen 2000, niin se ero on itse asiassa pienempi kuin mitä se paperilla on. Ja toihan on kyllä ihan, voisi ajatella, että riittää ainakin. Kun tässä on nyt sitten tämä 2-tonninen, niin kyllähän siinä maisema valkenee, ei sikäli. Valon värisävyhän on hyvinkin valkoinen. Muistaakseni värilämpötilaksi mainittiin joku yli 6000 kelviniä, joka on siis valkoisempi kuin päivänvalo. Mutta ei tämä nyt mitenkään niin kuin siniseksi vielä mene, että ihan ok väriltäänkin. Mieluummin näin päin kuin se, että se menee liian keltaiseksi tai lämpöiseksi se valo, ainakin minun silmääni. Eikä värise, eikä tärise, eikä mitään semmoista vilkkumista kannata havaittavissa, ainakaan ihmissilmää. Tällä on jonkun auton valo, kun menee vierekkäin. Joo, kyllä näkee hyvin. Vaikka ei ole edes täysillä. Sehän on kanssa jännä, kun tuo lumeniarvo on yksi, mitä se lampu lähettää. Ja sitten toinen arvo on se, että paljonko se valaisee, tavallaan niin kuin lukseissa sitten jonkin tietyn matkan päässä. Niin kuin tätä mitattiin, että kuinka pitkälle tämä pystyy valaiseen yhden luksin valovoimalla, eli lumenia 4 metrille. Niin toi sun tonninen ulottui suunnilleen 100 metrin päähän. Se valasi yhden luksin voimalla, niin tämä valasee 140 metrin päähän yhden luksin voimalla. Että tavallaan se niin kun se hajoaa se valovoima tonne pitkin, niin ei se ero ole siinä niin radikaali, mitä se näyttäisi noissa niin lumeniluvuissa. Ja siltähän se silmäkin tosiaan näyttää, että ei tämä ole 2 kertaa parempi, jos niin kuin sillä lailla sanoo. Niinpä. Pistäpä se vielä täysille, niin sitten meillä rupeaa olemaankin jo valonlähdettä. Tässä rupeaa jo sitten, täytyy olla tarkkana, kun jos muita vastaantulijoita tulee, että rupeaa olemaan vähän jo liikaa, koska näissä on tosiaan ihan toi valokeila rajoittamaton, niin häikäisee. Häikäiseekin sitten. Toi päiväajovalohan riittää vallan silloin, kun sun ei itse tarvitse niillä valolla nähdä, vaan tulla nähdyksi. Niin aivan. Sehän riittää hyvin ja se ei ainakaan häikäise ketään.
Kyllä, tämmöisellä lampulla jo pärjää. Kyllä pärjää, juu. Onhan toi siis siinä huoletonta, ei tarvitse lampun latausta erikseen miettiä. Kun tuota pyörän akkua tulee seurattua kumminkin. Se on oltava aina vireessä, kun lähtee ajaan. Ja tavallaan takavalo on myöten, että sitä ei tarvitse ajatella ollenkaan, kun se on aina päällä, kun pyörä on päällä. Niin kyllä ihan hyvä keksintö tuokin. Tarvitsi sunkin hommata. Joo. Mutta me aletaan tulla tässä sivistyksen pariin, niin kiitos Juhani ajoseurasta tämmöisiä testejä tällä kertaa. Toivottavasti tästä oli apua vähän ainakin, kun vuntsitte sähköpyörään valoja, että kesun kattelit videoa ja pysykähän näkyvinä. Morjes morjes. Moro moro. Joo, tämä valoautomatiikka nyt vähän vielä vaatii opettelua, mutta tulkintani mukaan se pelaa niin, että kun sä pistät pyörään virrat, niin se sen jälkeen päättelee itse valaistuksen tason mukaan, kuinka tehokkaan valon hän laittaa. Mutta jos mä kosken tähän käyttökytkimeen ja määrään sillä jonkin tason, niin se pysyy sitten siinä. Jos pyörä on pysähdyksessä pari minuuttia, niin valasin sammuu, vaikka pyörässä olisi vielä virta. Se on niin kuin siitä erillinen.